Ai vitsien vautsi, se on taas Oksaharjun osavuosi etkojen aika, eli Q1-tuloskausi, se on tässä just nyt alkamaisillaan, ja nyt sitten mietitään sitä, että mitä mahdollisesti Q1-tuloskaudelta voidaan odottaa. Meillähän nyt tässä on ollut pari posaria ja pari negaria, vai kerran vaan tullut negari tähän mennessä, ja ostotarjouksia, niin millä fiiliksillä sä, Oksaharju, oot tuohon Q1-tuloskauteen lähdössä? No varovaisen positiivisesti, eli tosiaan meillä on Kempower, Kemira, Scanfil, 3 firmaa ainakin antanut positiivisen tulosvaroituksen ja suuremmista firmoista ainoastaan Metsäboardi on sitten hieman laskenut omaa ohjeistustaan ja tätä päivää kun kuvataan, niin koristavat 2 mahdollista julkista ostotarjousta. Ensimmäinen Roviosta, kenties toinen Uponorista, eli tietyllä lailla talous ei todellakaan ole lamassa, mitä viime syksynä vielä pelättiin, vaan kevätaurinko alkaa paistaa vähitellen myös finanssimarkkinan puoleen. Mistä nämä ostotarjoukset sitten kielii? Onko meillä vaan kovia puljoja täällä Helsingin pörssissä vai onko arvostustaso tällä hetkellä liian matala? No joo, kyllä se kertoo siitä, että meillä on liiketoimintoja pörssilistalla, jotka kiinnostavat myös maailmalla. Ja siis painosanalla liiketoimintoja, koska mahdollisen ostotarjouksen toteutuessa koko yhtiö vedettäisiin pois pörssistä, niin silloinhan se ostaja ei mihinkään päivän pörssikurssin aliarvostukseen lähde sijoittamaan, kun se ei huomenna enää näin noterausta kärjistään, vaan se, että meillä on semmoisia bisneksiä, jotka kotimarkkinalla pystyy parantamaan. Siellä on sen tyyppisiä elementtejä, joita voidaan viedä maailmanmarkkinoille, ja kenties sitten ne vielä yhdistyy ne elementit johonkin suurempaan megatrendiin, niin kuin vaikka energian säästämiseen tai vihreämpään tulevaisuuteen. Jos katsoo nyt tämän päivän tai tämän viikon mahdollisia ostotarjouksia, Rovio, Uponor, ottaisin tähän kolmantena myös Caverioni, josta on käyty jo kuukausien ajan taistoa, niin esimerkkinä nyt ja hyvin yksinkertaistaen Uponor ja Caverion, nehän tulee niin kuin rakentamisen ja kiinteistön omistamisen toimialalta, joka ei totta tosiaan ole tässä nousseen korkotason ja nousseen inflaation maailmassa mikään niin kuin kuumista kuumin toimiala, mutta ne on kuitenkin toimialoja, joissa tulee energiatehokkaampaan tekemiseen siirtyminen, vähän vihreämpään tekemiseen siirtyminen, ja niissä voi olla myös digitaalinen kehitys niin kuin pikemminkin edessä kuin takana. Et ehkä enemmän nämä kansainväliset ostajat näkee sitten liiketoimintoja, joilla on 5-10 vuotta eteenpäin järkevän näköinen kasvulatu, kuin sitten se, että meillä olisi hetkellinen PE-luku liian matala Helsingin pörssissä. Ylipäätänhän nyt me ollaan tultu 2021 syksystä lähtien arvostuskertoimissa jonkin verran alaspäin. Pörssi ei enää perinteisillä tunnusluvuilla mitattuna ole niin kuin kuplatasoilla. Se ei ole myöskään millään absoluuttisilla pohjatasoilla, vaan vähän niin kuin 2 odotusrintaman välissä, että ei olla ylioptimistisia, mutta ei olla masentuneita. Mutta se, joka tässä markkinassa vastoin toimialan lyhyen aikavälin näkymää tekee mahdollisia yritysostotarjouksia, niin se uskoo siihen pitkän aikavälin näkymään. Tässä meillä on niin kuin suomalaisittain tavallaan syytä iloita, koska meillä on toimiva markkina. Meille on tullut nyt tämä vuosi pois lukien paljon uusia listayhtiöitä, mutta toisaalta täällä on myös sellaisia yhtiöitä, joita halutaan ostaa pois. Ne lähtee mahdollisesti preemiolla pois. Se pääoma ei häviä Suomesta mihinkään, vaan se ohjautuu toivottavasti uusiin sijoituksiin. Tässä olisi niin kuin tärkeää nyt, kun katsoo vaikka osakesäästötilejä, jotka on reilu 3 vuotta ollut markkinassa voimassa, niin niitä on yli 300 000 aktiivista Suomessa tänään. Ja nyt kun markkinatilanne ehkä itsessään, kun miettii kotitalouksien rahankäyttöä, niin se ei suoraan puske niin kuin aamulla ensimmäisenä avaamaan osakesäästötiliä. Niin nyt kun me tehdään hallitusohjelmaa, tai Petteri Orpon johdolla tunnustellaan sitä uutta hallitusohjelmaa, niin miten vaikka osakesäästötilimallia voidaan jatkokehittää, jotta me saadaan madallettua sitä pörssilistautumisen kynnystä, jota osakesäästötilit ovat kiistatta tehneet tämän vuosikymmenen alussa Helsingin markkinalle. Et toimiva markkina mun mielestä tuottaa uusia listayhtiöitä, mutta sitten se pääoman arvon kasvu ja tavallaan kyky uudelleen sijoittaa, niin se vaatii myös sen, että joskus voidaan luopua. Ja se on silmiin pistävää, että näissä viimeaikaisissa ostotarjouksissa niin valtaosa on ulkomaista pääomaa. Ja se on ihan tervetullut, että Suomeen semmoistakin ohjautuu. Ja mä uskon, että tämä trendi on omiaan jatkumaan ja siihen tavallaan yksi hidaste voisi olla se, että korkotaso on noussut ja velkavivutettu yritysostotarjous ei olisi niin kannattava, mutta mä luulen, että hyvin hoidetuissa bisneksissä yritysostaja tarkastelee reaalikorkoa, eli nimellinen korko miinus inflaatio, niin hyvässä bisneksessä itse asiassa lainaraha, niin se on miinusmerkkistä. No viimeis kun me kuvailtiin, niin tässä on ehtinyt kaikkea taas sattua ja tapahtua, eli tuolla Jenkkilän puolella, niin siellä tämmöinen pienimuotoinen pankkikriisi ainakin lähti jollain tasolla käyntiin, mutta ei ehkä ihan niin isosti ainakaan levinnyt kuin mitä ehkä silloin joskus finanssikriisissä 2008-2009, että kumminkin ehkä ainakin tähän mennessä selvittiin pelkällä säikähdyksellä.
No se on täsmälleen näin, eli pankkikriisi on mun mielestä täysin oikea termi tässä yhteydessä, koska maaliskuussa me nähtiin Yhdysvaltain historian toiseksi suurin pankkikonkurssi, tai ainakin pankin kaatuminen ja uudelleenjärjesteleminen, ja sitä seurasi myös muutaman muun pienemmän aluepankin ahdinko, ja eurooppalaisittain sitten Sveitsissä yli 100 vuoden liiketoimintahistorialla oleva Credit Suisse yhdisteltiin UBS-pankin kanssa, eli jos tämä ei ole pankkikriisin tunnusmerkit täyttävä, niin mikä sitten on, mutta se, että finanssikriisi, mikä oli 15 vuotta sitten, niin se oli hieman erilainen, eli silloin huomattiin, että oli täysin valuvikainen sijoitusinstrumentti, jossa riskituottosuhde ei kohdannut näissä paketoiduissa asuntolainoissa ja niistä tehdyissä sijoitustuotteissa. Nyt käytännössä tämä pankkikriisi on kahdesta asiasta seuraus, eli ensimmäinen on korkojen nopea nousu, ei niinkään millekään ennätystasolle, mutta korkojen nopea nousu. Ja se on niin kuin yhtäältä ollut hyvä asia pankeille, se, että kun pankit ottaa vastaan talletuksia ja lainaa sen saman rahan sitten ulospäin, niin korkokate on parantunut. Mutta samaan aikaan sitten pankki harjoittaa myös oman taseensa kautta sijoitustoimintaa. Eli kun talletukset lähtökohtana on lyhyttä rahaa pankille, koska asiakas voi milloin vaan nostaa ne pois, mutta kun pankki tekee pitkäaikaisia velkakirjasijoituksia, omia sijoituksia, niin se korkojen nousu sitten niiden velkakirjojen sijoitusaikana laskee niiden markkina-arvoja. Niin siinä vaiheessa, kun talletuspako tulee, että lyhyt rahaa tarvitaan pois, niin vaikka pitkä sijoitus olisi todennäköisesti koko juoksuaikansa loppuun asti pidettynä hyvä, kun se joudutaan myymään heikkoon markkinahintaan, niin sitten huomataankin, että hupsista nyt ei olekaan enää rahaa riittävästi, vaan tarvitaan uutta. Eli tässä tullaan siihen, että heikko riskien hallinta on se toinen. Nopea korkojen nousu, heikko riskien hallinta, mutta se on mun mielestä pankkikohtaiseksi osoittautumassa, eli siinä, missä maaliskuussa puhuttiin uudesta finanssikriisistä jopa, niin mä uskon, että perusskenaariossa vappuna ihmiset ei edes muista koko hommaa, vaan tietyllä lailla selvittiin säikähdyksellä. Joskin sitten keskuspankkipolitiikkaan tämä voi vaikuttaa, että korkoja ei nyt nosteta niin nopeasti kuin vielä pari kuukautta sitten arvioitiin. No jos pörssikursseja on uskominen, niin myös ilmeisesti pörssi on sitä mieltä, että tämä oli pelkkä säikähdys ainakin toistaiseksi, että jos miettii näitä tuottoja tämän vuoden aikana, niin edelleen koviakin tuottolukemia on ympäri maailman. DAXissa 32% tullut tuolta lokakuun pohjista ja tämänkin vuoden puolella 14%, Nasdaq Composite 16% tämän vuoden puolella, Helsingin pörssi tämän vuoden puolella vaan prosentin verran, mutta lokakuun tai syyskuun pohjista sen 11%. Nämä on kumminkin, pörssi on hinnoitellut tämänkin tilanteen jo todennäköisesti, koska tämä tilanne on jo tullut ja mennyt, niin ei varmaan voi ainakaan olettaa, että lähiaikoina ainakaan, ellei nyt jotain yllättävää totta kai tapahdu, niin lähtisi kurssitkaan laskuun sen kummemmin. No joo, tästä pankkikriisistä johtuen, niin markkina näyttää hinnoittelevan, että pahin olisi ikään kuin säikähdyksenä takana päin. Eli jos miettii finanssikriisiä 2008 syksy, 2009 vuoden eka kvartaali, niin oikeastaan vuoden takaiseen Helsingissäkin yleisindeksi oli työlukuna 50% alaspäin. Yksittäiset firmat oli 60-70% alaspäin. Niin me nyt nähdään tässä huhtikuun puolivälissä, että tämän vuoden alusta oikeastaan kaikki keskeiset länsimaiset indeksit ovat plussalla suhteessa niin kuin viime vuoden viimeiseen päivään. Eli siinä mielessä niin ei tämmöistä järjestelmätason kriisiä juuri kukaan ennakoi. Ja jos miettii Q1 aikana, tässä on ollut niin kuin sydäntalvi tammi-helmikuussa ja osittain myös maaliskuussa, niin viime syksynä nähtyihin talouskasvupelkoihin, energiakriisi, pimeneekö Eurooppa, jäätyykö talot ja ihmiset, niin tämä on osoittautunut äärimmäisen positiiviseksi ja leudoksi skenaarioksi. Samaan aikaan tässä kvartaalin aikana Kiinan koronarajoitteet ovat lieventyneet merkittävästikin. Siellä talouskasvuennusteita on nostettu tälle vuodelle 3% yli 5%. Yhdysvalloissa työllisyys on kehittynyt edelleen erittäin hyvin. Ja ehkä neljäntenä, niin se, missä pandemian aikana elvytettiin sekä keskuspankkien että valtioiden taholta, syntyi kysynnän tarjonnan pullonkauloja, niin nyt vaikka se kysyntä on hieman laantunut, niin se on ehkä enemmän mennyt balanssiin se kysyntä ja tarjonta, eikä niinkään vielä, että kaikilla toimialoilla olisi pitänyt lähteä niin kuin taantuvaan moodiin, vaan enemmän se, että ylikysyntää on vähemmän. Että talous ei ole missään koomassa ja ehkä se on hyvä huomata, että vertailukaudet, totta kai kun on merkittävät elvytykset ollut, niin ne on vahvoja. Jos katsoo analyytikkokonsensusta, niin sekä Jenkeissä, Euroopassa että Suomessa, niin nyt tämä eka kvartaali, jota aletaan raportoida, niin keskimääräinen firma saattaa 1%-2-3 laskea tulostaan suhteessa viime vuoden vertailukauteen. Mutta tämä ei ole myöskään semmoinen aasinsilta, että nyt pitäisi säikähtää, että voi vitsi, että laskeeko kurssit nyt, koska tämä kaikki on tiedossa. Ehkä enemmän pitää miettiä sitä, että markkina tuskin on hinnoitellut 2-3
niin kuin tuloslaskukvartaalia pidempään tätä matalan talouskasvun aikaa, eli semmoinen taloustieteen termi kuin stagflaatio, niin ehkä sitä seuraisin tulevaisuuden näkymien osalta, että näkevätkö yhtiöt tämän matalan kasvun ja heikon, jopa negatiivisen tuloskasvun ajan pitkittyvän. Eli stagflaatiossa käytännössä talous ei kasva tai se taantuu ja inflaatio pysyy siitä huolimatta korkealla. Ja ehkä kolmantena niin työttömyys kasvaa. Et sen tyyppistä skenaarioa markkina mun mielestä ei ole hinnoitellut, vaan pikemminkin 2-3 heikkoa kvartaalia ja sen jälkeen sitten elpyminen. Mutta yksi hyvin merkittävä tekijä tässä inflaatiossa, minkä me jokainen tunnetaan niin kuin elinkustannusten kasvun kautta. Sehän tekee sijoitusmaailmassa sen, että reaalituottoa, eli inflaation ylittävää tuotto-odotusta, varsinkin kassavirtana, on tosi vaikea saada. On se sitten sijoitusasunnon kassavirta, osinkokassavirta, korkotuoton kassavirta, ei kassavirta tuotto ylitä inflaatiota tällä hetkellä juuri missään. Eli me katsottiin niin kuin maaliskuussa vaikka tilastokeskuksen lukuja, Suomessa 7,1% inflaatio, ja puhutaan pohjainflaatiosta, mikä on puhdistanut energiahinnan muun muassa niin kuin nopeasti muuttuvana eränä. Sama inflaatio, pohjainflaation lukuna euroalueella Yhdysvalloissa 5,5-6%, niin kassavirta tuottoja ei juurikaan ole saatavissa, ja nyt kun nähdään, miten asunto- ja kiinteistömarkkina ja moni muu tämmöinen merkittävän pääomavaltainen markkina reagoi koronnousuun, niin se osakemarkkina ja yrityskauppamarkkina, niin se on ehkä se, mistä sen arvonnousun pystyy parhaiten saamaan, koska kassavirta ei ylitä inflaatiotuottoa, vaan se tuotto pitää hakea arvonnousulla, ja osakkeet ja hyvin johdetut yritykset, niin ne näyttää olevan myös tähän mahdollisten yritysostotarjousten ryppääseen tai rintamaan viitattuna, niin se, mihin raha nyt ohjautuu keväällä. No kaikesta tästä päätellen, niin ilmeisesti markkinoilla olisi enemmän tämmöisiä, varaa niin kuin tämmöisiin positiivisiin yllätyksiin, että jos markkina hinnoittelee kumminkin jo vähän etukäteen näitä heikompia kausia, niin loppujen lopuksi voisi olettaa ainakin, että tämä tuloskausi tulee olemaan suhteellisen lempeä. Se voi olla juurikin näin, eli aina tuloskauden reaktiot, niin ne ei niinkään ole niin kuin suoraan absoluuttilukuina, miten yhtiöillä meni suhteessa vertailukauteen. Ne ei myöskään välttämättä ole siihen, mitä analyytikot ovat ennustaneet, vaan tämmöinen kolmas mittapuu, ikään kuin mitä markkina ennusti, eli mitkä olivat sijoittajien todelliset odotukset. Mä uskon, että ne on varsin matalalla tällä hetkellä. Toki nyt on hyvä muistaa, että Q1, tammi-maaliskuu, niin se on harvalle yhtiölle vuoden tärkein kvartaali. Monella yhtiöllä sesonkin on kesällä, monella yhtiöllä se on joulukvartaalilla. Että tämä on tyypillisesti vuoden hiljaisin ajanjakso keskiverto pörssiyhtiölle. Ja mä uskon, että tässä vaiheessa kalenterivuotta huomioiden kaikki maailmantalouden epävarmuudet, niin hirveän tarkkoja tai radikaaleja näkymien muutoksia me tuskin nähdään. Että se on ehkä enemmän Q2, Q3 asia, kun koko vuoden näkymiä tarkennellaan. Mutta nimenomaan se, että helpompi ylittää valmiiksi maltilla asetettu ennakko-odotus sen sijaan, että olisi kaikki käyrät jo valmiiksi odotuksissa plussalla. Koetko sä, että täällä Suomessa tai Saksassa tai Jenkeissä olisi niin tämmöistä edgeä tavallaan siihen, että missä niitä suurimpia yllätyksiä voisi tulla, että ne on ehkä erilaisia markkinoita ja erityyppisiä firmoja tarjolla, niin miten sä näkisit sen, että minkä tyyppistä yllätystä missäkin voisi tulla? No jos nyt katsoo ihan mitä markkinoilla analyytikkokonsensus ennustaa, niin pankkisektori näyttää tämän korkokatteen parantamisen myötä niin olevan merkittävä tulosparantaja ainakin ennusteissa suhteessa vuotta aiempaan, mutta sitten samaan aikaan, kun pankkitoiminta on niin järjestelmä sidottua keskenään, niin se riski tulee tämän systeemikriisin kautta, eli miten nopea korkojen nousu heijastuu koko sektoriin ja tuleeko kenties valtionlainoista, esimerkiksi Italian valtiosta nyt taas kuulunut pikkusen, että rahat ei välttämättä riittäisi niin kuin pitäisi ja tuleeko uusia ongelmapankkeja Eurooppaan, niin siinä on myös se kolikon kääntöpuoli, mutta kaikkinensa niin yhtiöillä ei ole semmoista lamaantumista kuin viime syksynä pelättiin ja edelleen koko vuoden osalta niin yli puolet Helsingin pörssin suuryhtiöistä ennakoi tämän vuoden tuloksen paranevan viime vuoteen. Ja siinä mielessä se inflaatiosuoja niin näyttää tämän hetken näkymien mukaan toteutuvan. Mikähän mahtaa olla sitten tämän tuloskauden kuuma peruna, että kun tässä on ollut kaiken näköistä nyt männän vuosina ollut koronaa ja ollut inflaatiota ja sotaa ja nyt tämmöistä orastavaa pankkikriisiäkin, niin mitä veikkaat, että onko pankkikriisi vielä johdon huulilla nyt tulevissa yhtiökokouksissa vai mikä on mahdollisesti nyt se tämän hetken mörkö tuolla markkinoilla? Mä en usko, että pankkikriisi välttämättä nousee kovinkaan suureen rooliin, mutta inflaationäkymän niin kuin pitkittyminen, eli aika on suhteellinen käsite. Me nähtiin
oikeastaan 2008-2009 finanssikriisin jälkeen monta vuotta markkinaa, missä pelättiin deflaatiota, että ikään kuin hintakehitys kääntyy miinusmerkkiseksi, että inflaatio ei pysy, tai hintamuutos indeksinä ei pysy edes positiivisena. Inflaatio oli keskimäärin viimeisen reilun 10 vuoden aikana reilu prosentti Suomessa. Ja nyt me ollaan nähty 1,5 vuoden ajan vähitellen nousevaa, ehkä parin vuoden ajan vähitellen nousevaa inflaatiota, käyden 10% viime vuoden lopulla ja nyt ollen 7% työlukuna Suomessa. Niin nythän se inflaatio on tavallaan vaikuttanut nousseisiin raaka-ainekustannuksiin, nousseisiin panoshintoihin, palkkoihin sun muihin, mutta se, että siinä on ollut tietty suoja, että kun pandemia-aikana elvytettiin niin paljon, kotitaloudet ei pystynyt kaikkeen käyttämään rahaa, niin tuli ylikysyntää eri sektoreille. Kysyntää ei voitu tyydyttää valmistamalla niin paljon kuin olisi myyty. Nyt se on mennyt paremmin balanssiin, mutta se, että alkaako tämä inflaatio nyt rokottaa sitä kysyntää pitkäjänteisemmin, eli pitääkö yhtiöiden alkaa vähentää tuotantoa, vähentää henkilöstöä, kääntyykö se BKT niin kuin yleisesti pidemmällä aikavälillä tai keskipitkällä aikavälillä nollakasvuun tai miinuskasvuun. Eli tietyllä lailla se, että jos yhtiöiden tulevaisuuden näkymät viittaa siihen, että kysyntänäkymä heikkenee kvartaali kvartaalilta, ja me samaan aikaan nähdään, että inflaatiolukemat, jos eivät enää nousisi, pysyisivät kuitenkin 40 vuoden huipussaan, niin sitten me aletaan nähdä niin kuin stagflaatiopelkoa markkinoilla, eli korkea inflaatio syö sijoittajien tuottoja, syö ostovoimaa, syö oikeastaan ihan kaikkea, ja kun talous ei kasva, niin harvan liiketoiminnan arvo kasvaa. Sijoitusten ja varallisuuden reaaliarvo pienenee, ja vielä työttömyys sitten iskee kuluttajamarkkinaa. Et se on ehkä se suurin pelko, että onko meillä 2-3 heikkoa kvartaalia, tai ei sinänsä heikkoa kvartaalia, mutta heikompaa kvartaalia, vai nähdäänkö sitten tämmöinen, että koko loppuvuosi ja kenties ensi vuosikin olisi nolla- tai miinuskasvua, jolloin markkina voisi sitten säikähtää sitä, että ollaanko me stagflaatiokierteeseen joutumassa. Mutta ehkä sitten, tämä on niin kuin tuloskauden, että mitä näkymissä niin kuin tähän asiaan kommentoidaan. Mutta toinen asia, mikä mun mielestä tätä vuotta leimaa, mistä viime jaksossakin muistaakseni puhuttiin, on se, että geopolitiikka edelleen, vaikka tiettyä turtumista on niin kuin Venäjän hyökkäyssotaa Ukrainassa, niin nyt myös Kiinan riski kasvattaa niin kuin viikko viikolta, nimenomaan suhteessa Taiwaniin, suhteessa Yhdysvaltoihin, niin tuleeko sinne vielä joku toinen konflikti, kenties jotain kauppasotaa tai talouspakotteita, miten käy niin kuin teknologiafirmoja, jotka on Taiwanin siruista esimerkkinä niin kuin riippuvaisia, niin miten se vaikuttaa? Mä luulen, että enemmän markkinapsykologisesti ehkä lyhyellä aikavälillä kuin sitten niin kuin reaalitalouteen, mutta tämä on ehkä tämän vuoden kantava teema, että totta kai me ei olla semmoisessa maailmassa, missä geopoliittisia riskejä ei olisi, mutta on hyvä tunnistaa ennen kuin siinä on verkkolehden etusivun mustilla reunoilla, että nyt on jotain tapahtunut, että tämmöisiä riskejä on tänä vuonna niin kuin varteenotettavissa, niin kuin, tai on niin kuin yksi ei todennäköisin, mutta todennäköinen skenaario, joka heiluttaa markkinaa. Mutta kaikkinensa, jos vetää yhteen tuloskauden niin kuin ennakkoa, niin ei niin kuin missään nimessä heikommat lähdöt kuin viime tuloskauteen. Meillä on enemmän positiivisia varoituksia kuin negatiivisia. Yhtiöt tuskin kertovat kovin tarkasti vielä koko vuotta, koska nyt on vasta kolme kuukautta takana, ja tämä on yleensä vuoden hiljaisin kvartaali keskivertoyhtiölle. Se, että makrotalous ohjaa tällä hetkellä enemmän jokaisen firman liiketoimintaa kuin se yhtiön oman toimialan ikään kuin operatiivinen kilpailukyvyn kehittyminen. Et harva yhtiö muuttaa tuote- ja palveluportfoliota tai kasvattaa tuotantonsa tuottavuutta 3 kuukaudessa mahdottomasti, mutta me edelleen nähdään se, että korot elävät, pankkisektori elää, inflaatio elää, ja ehkä nyt sijoittajalle se keskeinen, varsinkin jos pitkäjänteinen osakesijoittaja on, niin viime kädessä se, että miten talouskasvunäkymä tästä eteenpäin. Kun me elettiin monta vuotta maailmassa, missä korot olivat negatiiviset, inflaatio lähellä nollaa ja kaikki elvyttivät, niin tämä asetelma on viimeisen 1,5 vuoden aikana oikeastaan kääntynyt päälaelleen. Meillä on noin 15 vuoden huippukorot, 40 vuoden huippuinflaatio, ja se moderni rahateorian, että valtio voi velkaantua melkein kuinka paljon vaan, niin se on kyseenalaistunut nyt viime aikoina. Niin mikä on se pitkän aikavälin talouskasvu? Se perusskenaariossa ei tule välttämättä olemaan sitä, mitä me ollaan nähty viimeiset reilu 10 vuotta, niin silloin tullaan sitten taas yhtiöpoimintaa, että mitkä yhtiöt tai toimialat pystyvät kasvamaan siinä maailmassa, missä rahalla on hinta, missä kuluttajien kotitalouksien ostovoima on paineessa ja missä valtion rahoittamia hankkeita ei välttämättä ole niin paljon kuin aiemmin. Et positiivisilla mielin siinä, missä 2010-luvulla oli mantrana varsin monella, että osakkeet ovat hyvä juttu, koska korot ei tuota mitään, niin ehkä nyt se mantra on se, että
osakkeet ovat suhteessa hyvä juttu, koska inflaatio tappaa kaiken muun tuoton. Niin mä näen, että ei tässä niin kuin kannata päätä pensaaseen laittaa, vaan rohkeudella kohti tuloskautta ja vähitellen, ja mihin itse uskon perusskenaariona, niin talous ei siihen stagflaatioon vuosiksi joudu, vaan vähitellen vuoden jälkipuoliskolla, niin orastavaa talouden piristymistä, mutta tämä on suhteellinen termi Suomessa ja Euroopassa, että enemmän luottaisin sitten jenkkimarkkinaan, mutta kuten ollaan tämä vuosikymmen nähty, kaikenmoista riskiä tulee, että on ollut sotaa ja pandemiaa, inflaatiota, energiakriisiä ja nyt vähän pankkikriisioireilua, että kyllä tässä joudutaan vielä uusia videoita Tuomas kuvaamaan. Se on hyvä, että sä veit mun tuosta noin lainit, ei tarvi mun enää mitään loppusanoja heittää, että oli sen verran kovaa, että lopetellaan tällä kertaa tähän, muista pistää peukkua, pistä kanavaa tilaukseen ja sitten nähdään taas Q1 jälkeen. Istutaan Oksaharjun kanssa taas alas ja mietitään, että mitä siellä Q1 nyt sitten oikeastaan tapahtuu, koska nyt vasta vähän niin kuin fiilisteltiin, että mitä mahdollisesti tapahtuu. Niin nähdään tuossa noin, kauas nyt menee, kuukausi. Reilu kuukausi, että saadaan luvut, kuten ne oikeasti ovat. Just näin. Ei muuta kuin ensi kertaa. Morjens. Morjens.